mukana taas täällä 3 päivää VPC:tä. Mä oon saanut tänne viereni Jani Reijonilta, niin mitä sun mielestä tässä päällimmäisenä on jäänyt mieleen näistä 3 päivästä? No eniten on jäänyt kyllä ehdottomasti mieleen tämä suuri IT-murros. Cloudi painotetaan joka vuodelta enemmän ja enemmän. Muistan viime vuonna oltiin täällä ja käytiin Cloudi-asioita varsin pintapuolisesti läpi, niin tämä tarina syventyy kyllä jatkuvasti, joka tarkoittaa sitten myös meillä sitä, että meidän täytyy entistä enemmän Cloud-puolelle painottaa osaamista ja investointeja ja lisenssiointia. Mitä sä näet, että teillä olisi tulossa millaista uutta esimerkiksi seuraavan 6 kuukauden aikana liittyen nyt, mikä näistä on tänään täällä puhuttu? Joo. Se mikä meillä on tärkeää on se cloud-puolen lisenssiointi, joka tulee kompleksisoitumaan tämmöisestä on-prem-ympäristöistä merkittävästi. Meidän täytyy panostaa sinne osaamiseen. Toinen asia, mitä meidän täytyy hyvin syvällisesti katsoa, että mikä on se meidän oma IP ja oma value add sinne cloudiin. Ja se on myöskin kaikilla kumppanilla vähän tämä sama asia, että se näin on. Että hyvä, kun sä tuossa mainitsit pari kertaa jotain sanaa osaaminen, niin se aina lämmittää sydäntä, kun me ollaan vähän siinä bisneksessä. Mitä sä näet, jos sä ajattelet, niin ei vaan Crayon vaan muuten kumppaniverkostossa ja muuten niin IT-tekijöitä, niin millaista osaamista sun mielestä siellä jatkossa tullaan? Mistä on pula? No pula on tällä hetkellä on huutava pula niin kuin yksittäistä Azure-arkkitehtiosaajista. Se on päivänselvä, mutta se mitä mä toisin vielä lisää tähän kaikkeen on se, että johtotason ihmisiä koulutettaisiin siihen, että mitä tämä cloudi tarkoittaa. Koska minusta tuntuu se, että siellä on se suurin substanssiosaamiskäppi on nimenomaan executive-tasolla, jotka on ollut pitkään jo tällä alalla. Että mitä tämä transformaatio nyt sitten ihan konkreettisesti tarkoittaa? Ei se auta, että meillä on tosi paljon Azure-tekijöitä, jos se johto ymmärtää mihin tuo oli kyllä ehkä paras kommentti tähän asti, mikä mä oon saanut, koska tuo sama viesti me ollaan tässä yritetty saada. Hei, kiitoksia tästä. Illalla on party taas menossa, niin ehkä me siellä nähdään. Kyllä, hyvä tehdä. Kiitoksia. Kiitos.